Keittiöremontti. Näin. Tässä oli semmoinen ongelma tässä. Tässä kohti. Tätä ei ollut koskaan vielä meidän aikaan purettu. Siellä oli vielä vanhat eristeet. Joo, ei ihme, että hais vähän homeelle täällä nurkissa. Sitten tässä on tää eristyshomma. Tää on niinku styroksia. Sitten täällä on laitettu näköjään mitä akustolevyä. Ja mä arvaan, että tämän seinä on ihan märkä tältä takaa. Joo. Tää on aivan märkä tää seinä. Tää kato kondensoi vedet tänne. Sitten nämä villat näyttää niinku tältä. Siis tää styroksi on aivan merkityksetön eristä tämmössä hommassa. Koska sinne pääsee ilma näistä väleistä, kumminkin ilma kiertää tuolla. Se kondensoi sinne veden ja ei tässä niinkä ei ole tässä järjen hiventä tämmössä hommassa. Ja se oli niin kylmä tuolla kaapit, tässä oli semmoset kaapit. Niin se oli niin kylmä niissä kaapeissa, että tämä astianpesukoneen vesijohto jääty talvella aina. Näin se tästä purkautuu tää keittiö, mutta nyt sitten semmonen hauska, että en ole koskaan nähnyt niin erikoista hajulukkoa. Jos lähdetään katsoa tää osamäärää. Okei, siinä on pohjaventtiili. No sit siinä on niinku sen pullohajuvesilukon se hajuputken pätkä tuossa välissä. No siihen on vetänyt tämmönen kumi päälle. No sitten on tätä taas ihan eri paikasta eri genreen kuuluvaa settiä liimattavia muoviosia. No sitten tuossa on pesualtaan niin taas tämmönen aika erikoinen tää vessanpesualtaan osa toi. Sitten siinä on pölyimurin putkeja tuossa välissä pätkä. No sitten lemmarilla kiinni jäähdytysvesiletkua, joka menee sitten tuonne rautaviemäriin tuonne. Tämä on muuten kirjava asetelma. Ehkä vähän helpommalla pääsee, kun ostaa parinkympi hajulukon tuohon oikeasta. No nyt tää sitten tehtiin sen videoitakin tähän väliin. Pätkiä heittää tuohon. Tää on vielä täällä pikkusen vielä pitäisi saumata. Täällä on pikkusen vielä sauman puutetta tuolla, mutta on täältä pääsääntöisesti. Seinään tuli Byggmaxista hommattu lattialaminaatti, mikä on ihan kivan näköinen tuossa noin. Jääkaappi. Tähän tuli tämmönen aika raaka ratkaisu, kun tää ei mennä pysyä kiinni. Nyt tässä on kahva sitten. Tää on välioven lukko ja se tohon päälle. Meni vähän hermot tämän kaapin kanssa. Mä otin tämän kaapin pois täältä, sitten eristin ton kotelon, koska tässä on korsteeni tällä puolen tästä takana. Ja tähän muuten tuli kans seinä tähän näin. Tää oli ennen pellillä. Eli tuolla menee pakoputket tuon takana. Tääkin on lattialaminaatti. Tää oli ihan halvin, mikä löytyi tänne, niin oliks tää joku 11 € neliö. Koonasin villat väliin tonne, koska siellä on korsteeni. Eli siellä menee noin pakoputket. Jos siellä tulee nokipalo, se pakoputkihan on silloin punahehkunen. Niin siinä on hyvä olla villat tuossa välissä, ennen kuin siinä on mitään puurakenteita. Tää oli vaan halvin vaihtoehto tähän näin. Lopsi sen jälkeen tähän ehkä tulee maali jossain vaiheessa. En tiedä mitä tapahtuu. Katsotaan. Se nyt on sinähän hieno. Lattia purettiin kanssa. Lattialla oli vähän kosteusvuorio. Noin. Täällä on sitten kuivatus päällä. Sieltähän löytyi kosteutta tuolta alta. Tuosta betonista. Tässä on nyt tänne ne. Tän takassa tulee, että sieltä tulee lämmintä ilmaa tuolta tänne päin. Ja nyt tuossa on sitten puhalin, mikä siirtää tänne, ja tuossa on toinen, mikä painaa alas. On tää ikkuna auki, niin tulee raitista. Joo, tää oli tää betoni. Täällä koste oli muuten aika puuhun saada tuohon niin teräs tuolta alta esiin. Nyt siinä näkyy teräs tuolla alle. Tuohon pitää tehdä uusi reikä viemärille ja vesijoholle tuohon. Aika paksu valu tehty tähän näköjään. Siinä on nyt laminaatit tuossa lattiassa. Ja tässähän oli semmoinen juttu, että tässä oli aika ärsyttävää, oli se, että tässä on betonivalu. Tuolla on alla niinku 7 mm teräslevy, eli kansi.
Tää on niinku pääkannen tasossahan tää on. Ja tota, siitä niinku uudet vesijohdot ja viemärit. Meillähän meni kuuma vesijohto ennen silloin pika asennettiin, se tuli tuot läpi tästä lattiaa myöten tohon, että hanalle tuli kuuma vesi. Mut nyt siellä on reikä tuolla. Siitäkin on jonkinlainen videopätkä ehkä. Koska semmoista terähän ei oo, millä pääsee läpi betonista ja teräksestä yhtä aikaa. Siellä oli vähän askaressahan reikä siihen, mutta kyllä se siihen meni. En lähtenyt ostaa timanttiteriä kummiskaan. No sitten tiskipöytä on vanha, koska mä pidän tämmöisestä reilusta tiskipöydästä, jossa on altaat. Mä olisin vielä periaatteessa halunnut vielä isommat altaat kuin nämä, koska jos tekee ruokaa, niin se on aika kätevä kuin isot altaat. Ehkä se 90-luvun astian pesukone villitys aika, milloin oli vain yksi allas hienosti. Ajateltiin, että ei tarvii altaat, kyllä tarvii. Niin tästä oli siis vähän sitten sellaisia, meillä oli eriäviä mielipiteitä, koska mä oon aina sitä mieltä, että silloin kun tekee, jos meillä on vaikka just jotain tilaisuuksia tai tämmöisiä näin, niin tarvii niinku sitä laskutilaa paljon. Ei, mutta ei se mitään, tämä on nyt tämmöinen kompromissi. Niin joo, mutta tähän voi, mä oon ehdottanut koko ajan, että tähän voidaan leikata puulle. Kyllä, justiinsa näin. Tuohon saa vaikka kuinka paljon. Kyllä. No tästä tulee sitten käänteisosmoosivesi, eli juomavesi. Se on nyt hienosti tuossa toihana. Näytäpä, missä se oli ennen. Se oli ennen tässä, koska se asennettiinkin, silloin oltiin menossa Saksaa tällä niin paatilla. Niin se oli tässä kohdalla, koska toi sen mukana tullut putki, pletku ei ylettänyt tänne asti. Niin. Se vaan tuli konehuoneesta, tuossa oli reikä konehuone, sitten se oli tässä näin. Tästä aina otettiin juomavesi tästä näin sitten. Ja tästähän tulee merivesi tästä hanasta. Niin. Kiitos muuten Mujuselle hanasta. Herra Muulle perkkuja. Terveistä herra Muulle Jyväskylää. Hana toimii hienosti. Ja toi, tää tehtiin käsityönä ihan täysin. Tässä on semmoinen juttu, että tähän ei otettu semmoisia laatikostoja, mitkä olisi niinku keittiölaatikostoja, koska niissä on niin herkät ne rullat. Ne liukuu niinku tosi herkästi. Nyt on tehty tässä tota, tämmönen taulu oli tossa. Niin. Vähän vielä. Nämähän nyt on Lundian laatikosta. Tuossa kuvaat tänne näin. Joo. Nämä on Lundian laatikosta. Tää on ne puiset puukiskoilla. Ja nämä on sen verran jäykät, että ne ei niin kuin merenkulussa kattu sitä ulos. Se huomattiin tuossa noin. Sitten tänne tehtiin välit, jossa on uunipellit on täällä hienosti. Täällä on leikkuulaudat, tämmöiset pienet koloset tähän näin. Leivät, leivänpahdin. Pistorasia tuonne. Tulee vielä tonne. Tässä voit sitten tehdä leivät ja pahtaa tossa ja puukku kiinni. Hyvä meininki. Kattilat on tuolla ja kaasuhellahan meillä on ollut pitkään, joka on hyvä. Se on toisaalta energian käytön takia ja toisaalta sen takia, että tykkään kaasuhellasta itse. Joo, se vaatii hiukan niin kuin opettelua. Uuni vaatii varsinkin, mutta joo, ja hiukan vaatii opettelua, mutta sitten kun sen niin kuin hokaa sen, että miten se homma skulaa, niin ihan ykkönen. On. Kyllä kaasuhellasta. Se nimittäin kaikki, jos vaikka mitä ruokaakin nyt siellä tekee siellä kaasuunissa, niin se on hirveän paljon mehukkaampaa. Se niin kuin ei kuivata tavallaan samalla tavalla. Sitten tuo. Siihen tuli sit puttuu vielä suodatin. Meillä on video siitä, kun sitä tehdään. Joo. Siinä on liesituuletin tuossa noin. Se on tarkoituksella 12 voltin laitetuuletin tuossa, koska me koko ajan pyritään entistä enemmän tuohon akkukäyttöön ja aurinkoenergiaan tässä näin. Kaikki mikä tulee inverterin kautta, niin kuluttaa enemmän energiaa. Tämä kupu, tässä on pikaa silloin tehty aikoinaan jo, mutta sitten sitä vähän modattiin. Jos joku oikein tarkasti katsoo mikä tämä on, niin tämä on muurauspalju. Itse asiassa tämä on muurauspaljusta, niin tässä on oikein kuitenkin siitä se on leikattu tuohon noin. Tolleen. Tämä on komeita seinää tämä kyllä. On. Siellä on nyt hyvä, että sinne eristeeksi tuli tosiaan tuonne. Siellä on eka 70-80 milliä villaa. Sitten siinä on 20 uretaanilevy vielä tiiviisti. Ja nyt se pointti on siinä se, että se villa on ulkoseinällä. Ulkoseinää voi hitsata vielä, jos haluaa tehdä sinne muutoksia tai jotain. Ja sitten on, että se tulee pienet ilmanvaihtoreijät sinne. Se siellä pääsee ilma kiertää siellä uretaanin ja pellin välissä, eli niissä villoissa hieman. Just näin. Ne pysyy kuivassa. Ja päädyttiin täysin laatikkoratkaisuun. Tässä ei ole yhtään kaappia. Nämä kaikki on laatikkoja. Niin kuin näkyy. Tein ihan käsin tähän näin, ja nämä laatikot nyt on raulikoukka komeen.
Sitten nämä vielä lukittuu tuonne, nämä laatikot niin jää tuonne. Nyt ne ei tule sitten niin merenkäynnissä ulos tuolta. Nostaa sille, että se tulee ulos. Ja koska kaappi on semmoinen, mihin tarvitsee nähdä. Laatikkoa se näet tästä ylältä päin. Mm. Laatikko on ehdottomasti tämmöisen pienen keittiön. Kun on otettava niin kuin huomioon kauhean monta erilaista seikkaa. Tänne pitää vielä heittää pistona sieltä, kun mikro on nyt täällä näin. Niin täällä on muuten jotain tuotteita tuolla uudessa. Näin siitä. Tässä on Skyletti. Myykit tuohon noin. Ei hirveästi nyt oikein näyttää hirveän röhnäseltä tässä. Tämä onkin vielä röhnäinen. Se on, me ei olla sille tehty kyllä vielä yhtään mitään. Se on ihan originaalikondeksi. Mutta se on ihan kiva sinällänsä, kun sieltä tulee sit valo sisään. Mutta siis ei toi likainen ole. Ei toi likainen ole, vaan toi on tuommoista, mitä lienee. Ikivanhaa. Ensi kesänä menee remontti. Ja sitten nämä, niin kuin täällä on. Kun sitten joku, jos viittii tälleen merkata, niin kuin aina tuolla jakorasiassa lukee nyt sitten, niin tämä on K1-ryhmä. Tämä on hirveän hieno, kun merkkailee nämä. Tuossa on sitten 12 voltin syöttö, jota on ykkösryhmä tämä. Ja ne on hirveän kivasti sähkötaulut löytää aina noin kätevästi, mikä menee minne, kun niitä merkkailee vaan. Tässä, tämä. Sitten tässä on vielä tämä. Tähän tulee vielä yksi valo. Se on hiukan pimeänä. Että. Joo, tuut vähän loistaa vielä uretaan. Tähän tulee. Tässä on nyt kahvinkeitin nurkkaus. Nyt siinä on noin salaatit tuossa noin. Sen takia, kun ne on normaalisti meillä Brykalla, mutta niin siellä on nyt niin kylmä, että ne kuolee sinne. Niin ne on tullut nyt tämmöiseen talvehtimispaikkaan tuohon. Brykaa menee remonttiin ensi vuonna. Niin sitten saadaan sekin niin kuin sillä lailla lämpöiseksi. Tämä on myös tehty levystä vaite musta. Se sitten tässä tämä maali, mikä tässä on. Tämähän ei ole kalustemaali, vaan tämä on metallimaali. 17 euroa litra. Saa niin kuin, tämä on niin kuin Miranolia vastaava, mutta ei Miranoli. Nämä on hyviä maaleja tuosta metallimaali. Vanha aikana haisee pahalle, mutta toimii hyvin. Ja kaikki on tehty tuossa sillä tavalla, että noista tasoilta ne viettää tuonne altaaseen päin. Eli tämä on hirveän helppo, kun tässä nyt sitten murustelet tässä näin. Jotakin syö ja kauhean määrä muruja. Vaan tässä ei ole mitään estettä. Samaten täältä suunnasta, niin täältä vaan sinne. Helppo kuin heinänteko. Näin on. Niin kyllähän nämä toimii täällä niin, nämä hommat. Yhtäkkiä huomattiin, että meillähän aurataan ihan niin kuin tuohon, mihin auto jätetään aina. Niin jo. Aurataan tie ja nyt näköjään toimii toi hiekotuskin niin tuossa. Niin jo. Kato. Tää tulee hieman. Joo, näin se käy. Siitä lähtee nyt tommonen kaistelu. Ei tarvii liukastella mereen. Nyt ei liukastu. Tulee hyvä. Näinpä. Nyt alkaa semmonen projekti tässä. Sitä on kyselty paljon näitä sähköasioita, kuin nämä teräspaatin sähköt menee. Tässä nyt alkaa toi päätaulun uusiminen, ja kun meillähän tulee aurinkoenergiaa tähän ja kaikenlaista sellaista, niin tästä aloin jo purkamaan pois. Ja tosiaan aurinkoenergiaa, sitten meillä on tuuligeneraattorikin yksi, sitten tietenkin meillä on maasähkö, sitten tässä rojukasan alla täällä, kun nyt siirtelin tavaraa, niin täällä on generaattoreita vielä tässä laivassa. Tässä on 24 voltin järjestelmä tietenkin kulkuvaloille, niin kuin kaikissa laivoissa on, ja 12 volttia sitten niin kuin VHF-puhelimille ja tällaisille. Ja nyt tää lähtee tästä, tännehän uusittiin jo kertaalleen näitä kytkimiä ja johdotukset näihin kaappeihin. Nehän oli uinut, täällä on ollut vesi joskus näissä kaapeissa. Näitä ei uskaltanut käyttää, mutta se on 2 vuotta sitten nämä uusittiin nämä sisäosat suurin piirtein tänne. Mut nyt nämä lähtee kävelemään tästä pikkuhiljaa ja ja sitten tuohonhan tehtiin silleen pikaa sitten sulaketauluja, kun lisättiin sähkö ja rempattiin, niin tuohon tuli rakennettua vähän yksi kerrallaan noita tämmöistä. Me tilattu Saksasta inverttereitä, meillä on koteloita täällä. Meillä on kaikenlaista staffia aika paljon. Ja lähtee nyt silleen, että tuosta pitää aikaa purkaa toi. Siinähän nyt on sähköt vielä päällä ja me voi katkoa kaikkia sähköjä pois tästä paatista tietenkään, kun täällä ollaan ja on kylmä ja semmoista. Tässä lähtee. Ja tässä tulee myös kerrottua se mahdotushomma, kuin se nyt tehdään sitten. Ja ettei toi teräsrunko rupee syöpymään ja
kolmivaihe syöttöhän tähän tulee, että maista ja silleen. Tää laiva, joka seuraavaksi lähtee liikkeelle, anteeksi, se on menossa Egyptiin. Ja tarinan kertoja oli siinä vaiheessa noin 15 vanha. Tämä kertoja oli Messi Kallena, eli siellä laivan keittiössä, kapyysissä. Ja laiva lähti liikkeelle ja perämies oli halunnut ottaa vaimonsa sinne mukaan. Eihän siellä vaimolla ole mitään tekemistä sen reissun aikana muuta kuin tissutella. Jotenka laiva oli päässyt sinne Espanjan rannikolle suurin piirtein, niin tämä vaimo oli jo täys alkoholisti. Ja vaimolla siis tosiaan oli tylsää. Nimittäin eräänä päivänä Messi Kalle oli töissä siellä laivakeittiössä laivakokin kanssa, kun tämä vaimo astelee sinne sisään. Osoittaa sitä laivakokkia. Eikö sulla ole mitään muuta mielessä kuin ruoka? Vaimo lähti kävelee hyttiä päin. Ja tietenkin laivakokki perässä. Hetken kuluttua sieltä kuului hirveä älämölö, räiskintä, menoo, huutoo, mekastusta, kauheeta. Koko miehistö ryntää katsoa, että mikä on vikana. Ja tää vaimo huutaa siellä, no vaiko, tuo kokki yritti kauheasti käydä nyt niinku väkisin, yritti raiskata. Ja laivakokki naama punaisena, että kun en mä ehtinyt edes mihinkään koskee, ei. No molemmat siitä sitten kapteenin luokse puhutteluun. Ja tulivat sitten sekä perämiehen vaimo että laivakokki pois sieltä kapteenin puhuttelusta. Ja perämies sai käskyn, että vaimo pitäisi pitää hytissä. Sitten päästiin rantautumaan espanjalaiseen satamaan. Täkkärit, kansimiehet, oli siellä nostamassa lankonkia ja kiinnittämässä sitä maihin. Ja laivan ja laiturin välissä oli 1,5 metrin matka. Kun tää vaimo saa, minä lähden nyt maihin, ja sinne vetäs, ja molemmat kädet poikki. No se vaimo joutui sitten espanjalaiseen sairaalaan, se kipsattiin, ja sen kädet oli tällä tavalla. Ja siellä espanjalaisessa sairaalassa oli tämmönen arabi, joka niin ikään oli kädet kipsattuna tällä tavalla. Arabi oli kipsissä, koko tämä niin kuin ylävartalo ja kädet samalla tavalla kuin tällä vaimolla. Ja pää oli niin siteis, että siellä ei näkynyt kuin pelkät silmät, joten sitä kutsuttiin sitten arabimuumioksi. No tämä vaimohan ihastui siihen arabimuumioon. Oh, I love you, I love you, honey, I love you, love you, love you, come to boat. Yes. We sail to Egypt. Yes. Come to boat. Joo. No, eihän se kapteeni arabimuumio päästänyt sinne laivaan. Perämies tuli ja komensi sen vaimon sinne hyttiinsä. No, vaimo lähtee, mutta sepä karkas. Vaimo karkas. Ja kuka siellä oli odottamassa laiturilla? Arabimuumio. I love you. Sitten nämä sankarit sai päähänsä, että karkaa kapakkaa. Ne lähti sinne kapakkaan. Shokran! You're welcome! Ja sen jälkeen ne oli vetänyt sitä viinaa sen verran, että ne onnistu saamaan siellä kapakkatappelun aikaiseksi, oikein semmoisen kunnollisen. Ja sen jälkeen ne rupes hajottamaan paikkoja, ne sohi siellä niillä käsillänsä pitkin. Ja kertojan sanoja lainatakseni, ne pani koko kapakan paskaksi. Hust, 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 hust. No sinne soitettiin tietenkin
poliisit paikalle ja poliisit roudas sekä vaimon että arabimuumion takas sinne sairaalaan. Ilmeisesti vaimo lennätettiin Suomeen, koska sitä ei enää koskaan näkynyt siellä laivalla. Ei astunut enää jalallaankaan sinne. Että vanha sanonta menee, että oi luoja, auta lasta merimiehen vaimoksi joutumasta. Merimiehen vaimo ja kalamiehen koirane rannalla ruikuttaa. Tänään.